No niin. Sit lähtee. Jep. Ja Audi puhtaa huolta. Savilahden auto. Ai niin, niin. Mä jotenkin mietin Mäntyharjua, että mistä se on Mäntyharjussa. Missä mä oon käytetty. Nimiä kohden. Hämmentävää, kun ei väsytä. Siis silleen, ei ole semmoinen kooma. Joo. Se on kieltämättä vähän hämmentävää. Mullakaan ei ole tällä hetkellä semmoinen. Mutta mulla on edelleen se vähän semmoinen oksettava olo. No sitten kun päästään junaa istumaan. Niin sitten ei enää väsy. Eipä. Lähdimme tässä Niinan kanssa Hirvensalmelta kohti Mäntyharjua. Tarkoituksena hypätä Intercity 62 junaan, joka vie meidät Pasilaan. Herttoniemessä meitä odottaa uusi mini, jonka noutamisesta tämä video kertoo. Tervetuloa mukaan. Ai niin, Audin kameran kello on vielä kesäajassa, joten oikeasti kello on tuntia vähemmän. Läntiselle osastolle, jolloin lusiminen helpottui paljon. Päädyin liikuntapaikan putsariksi ja asiat alkoivat lutviutua. Pidin salin puhtaana ja sain treenata joka päivä. Kamppailulajien harjoitteleminen oli kuitenkin kiellettyä. Siitä joutuu rundiin. Rangaistusluontoisen alun jälkeen sain ruokapuolenkin kuntoon. Asiat olivat järjestyneet niin, että saimme osastolle sisäfilettä. Se oli kulinaristista juhlaa. Lännessä oli keittiö, jota kutsuttiin Pipan keittiöksi. Tarkoituksena oli, että nistit saivat opiskella elämän taitoja. Oppia kokkaamaan. Tosiasiassa narkomaanit hakivat kaupungilta eväät ja söivät niitä, koska eivät he osanneet tai edes halunneet valmistaa. Raide 2. Just loppukuulutus. Mutta se oli meidän juna 4 minuuttia aikaa ja matka alkaa. Seuraavana Pasila. Nesta Töyhö. Nesta Pasila. Hitsi, kun ei voi palata Pokemonia, kun ei löydy GPS-signaali.
kävellään Herttoniemessä autoliikkeeseen päin. Meidän piti hypätä Pasilassa junasta ulos ja tulla Dösällä Hertsikaa. Dösäpysäkki olisi ollut 40 metrin päässä siitä autoliikkeestä. Myöhästyttiin uloskäynnistä junassa, joten mentiin rautatieasemalle asti ja tultiin metrolla Herttoniemeen ja nyt kävellään sitten lopun matkaan. Ei ole paha, kilsa kävely. Siinä se odottaa uloslähtöä. Toivottavasti niissä on. On ehdottomasti, että todella preemio, sanotaanko näin. Joo. 18 kilsaa mittarissa. Joo, kyllä. Kannattaa painaa tuota rekkiä ennen kuin rupeaa puhumaan. Ai joo. Joo. Otto 2 nyt pyörii. Joo, Roihupellon Motonetin pihassa ollaan. Yritetään säätää näitä asioita tässä autossa. Mitään kaikkea edes ymmärrä, mutta auto ei ottanut yhteyttä tonne BMW:n tai Minin palvelimelle, joten ei saada sovellusta nyt toimimaan. Lyödään naviin kohde, mihin ollaan menossa ja pysähdytään pari kertaa matkan varrella. Ja nyt lähdetään liikenteeseen sitten. Vajaa kilometri tässä vaiheessa ajettu ja hämärältä vimpaa miltä tuntuu, mutta positiivisessa mielessä. Hei! Automyyjä Tuomisen Matti antoi meille tämmösen. Onko toi nyt sitten englannin bulldogki? Kun on brittiauto. Yes. Tultiin Lahden Motonettiin ajatuksena, että ladataan tässä, kun meidän pitää käydä tuolla vähän ostoksella. Niin hyvin alkaa tää lataussysteemi. Siellä lukee, että latauspisteessä toiminta häiriö. Tilava perheauto. Tultiin hakemaan vähän lisäkapistusta vaunuun, että saadaan vieraat varoitettua jouluna. Tämä on tämmöinen kaksipaikkainen urheiluauto. Nyt on meidän ensimmäinen lataus käynnissä. Ollaan Kariston Sittarin K-latauksessa. Ja täällä on pikalaturi, joka antaa 50 kilowattia. Tuossa näkyy meidän akun kapasiteetti ja tässä. Ja tuossa näkyy latausteho tuolla, että kuinka paljon virtaa on tullut. Kauhea tuuli varmaan, pahoittelua työ etukäteen, jos ääni kohisee. Vierumäen matkakeitalla ollaan ja täältä löytyy latauspaikka autolle. Nyt on tankattu ihmiset ja auto. Otetaan uusi yritys, kun tällä kertaa voisi puhukin. Heinolla on apsi ja kolmas lataus tälle päivälle. Täällä nyt ollaan pikalaturissa kiinni, jota nyt pitäisi saada tästä akku täyteen ja sitten siinä olisi tämän päivän lataukset siinä. Niinan tiputus Mäntyharjun rautatieasemalle hakemaan Audi. Meillä on kontissa Minin noi kesärenkaat. Ja niitä lähden nyt sitten viemään rengasliikkeeseen säilään.
No niin. Nyt tullaan kotiin. Täytyykin opetella jatkossa tämä ajaminen tätä kautta. Latauspistoke saadaan sitten järkevämmälle puolelle tuota autoa. Täällä on vähän enemmän lunta kuin tuo pääkaupunkiseudulla. No niin, ja perillä ollaan.